Naisten maajoukkueen johto on kokoontunut Lappeenrantaan pitämään palaveria kuluneesta vuodesta ja tulevasta vuodesta 2013. Palaveri aloitettiin naisten liigan otteluseurannalla Pols NST. Kommentit pelistä, Karo Kuussaari. No, tiukka tasainen vääntö, että kummallakin oli omat hyvät paikkansa ja puolustettiin pikkusen paremmin, että niin sitä kautta saatiin pisteet. Että oli NST:lläkin siinä hyvät paikat hoitaa peliä. Mika? No, me voisimme miettiä pelaajakeskeisemmin. Tasainen matsi, jossa harvinaisen tutut nimet taas, jotka maajoukkuepaitaan kantanut, niin ottivat se ratkaisijan roolin. Että kummassakin joukkueessa tutut nimet ratkaisijoina. Tällä kertaa Olsulla pikkusen enemmän terävyyttä. Kuitenkin tämä on myöskin yksilöseurantaa. Nostetaanko joitakin nimiä sieltä, jotka selkeästi erottu molemmista joukkueista? No jos Annasta mennään ensin, niin tietysti Hannes ja Marianne 2 maalilla. Heillä ykkösviisikko oli isossa roolissa, että ehkä sieltä uutena nimenä Lirkin Jaana pelasi aika piirtäen pelin, että hän jäi selkeästi mieleen ja Olssulla levällä rintamalla, mutta kuitenkin sitten kun ratkaisuja katsottiin, niin Kauppila, Uimonen, Ilmola, nämä tutut nimethän sieltä sitten nousee. Tietysti myös maalivahtipelissä ehkä tänään jopa Olssun puolella pienen hiuksen hienon edun, niin Ols sai puolella. Onko Karola lisättävä? No ei ole, kyllä se pitkälti näin meni. Tietysti itse kattelin omaa pelaamista ja omaa tekemistä, että tuota katsomusta Mika näki paremmin kokonaiskuvaa. Mutta niin, tutut nimet, kyllä se näin meni, että vastustajalla Annonen oli alati vaarallinen ja meillä sitten niin tutut tytöt oli isossa roolissa tuolla kentällä. Suomessa naisten liiga tällä hetkellä kutakuinkin puolivälissä. Minkälaisia ajatuksia puoleen väliin ehtinyt liiga herättää naisten maajoukkueen valmentajissa? No, moni on tietysti puhunut, että liigan taso on heikko, on liian paljon joukkueita, mutta tietysti se johtuu siitä, että nämä 2, jotka siellä kärjessä tällä hetkellä menee, niin on niin kovia joukkueita, että valitettavasti se ero sitten muihin on aika iso, mutta niin kyllä sen jälkeen niin itse henkilökohtaisesti on kyllä sitä mieltä, että matto ja sitten niin harjoittelun tason nosto joka seurassa on tehnyt sen, mun mielestä liigan peli on kehittynyt sitten näiden 2 takana, että siellä tehdään hyvää duunia ja moni joukkue on nostanut omaa profiilia ja tämä mattopakko on kyllä niin kuin huomattavasti parantanut pelin laatua, että niin pallo ei enää pompia, saadaan syöttöketjuja aikaa, jopa liikelähtöjä, että niin itse kyllä näkisin, että niin liikaa on mennyt eteenpäin, että niin tietysti julkisuudessa ne isot lukemat näyttää pahoilta, mutta niin sillä ei voi mitään. Se on muiden ongelma tällä hetkellä, että Pro ja Classic tekee niin hyvää työtä, että muiden pitää kuroa sitä eromatkaa kiinni. Okei, Mikaela varmaan myös näkemystä, ajatuksia. Kyllä se näin on, että Pro ja Classic on joukkueelta, jos nyt katsotaan maajoukkueen näkökulmastakin niin vahvoja, että heidän pitääkin pystyä varsinkin niitä liigan ihan häntäpää joukkueita niin runnomaan valitettavasti aika ruminkin lukemin, mutta sitten siinä pitää muistaa, että siinä on tasainen hyvä keskikasti, jossa vielä voi sarjasijoitukset vaihtua ja playoffseja odotan sitä sijoilta 3-8 niin hyvinkin mielenkiintoisia vääntöjä, että siellä voi ne parit kääntyä ihan miten päin tahansa. Että sitten se muutaman joukkueen tippuminen sarjan kyydistä, niin näinhän se tahtoo palloilla, jossa ollaan, että vahvat on vahvoja ja puhutaanpa miesten liigasta itse siellä toimivana ja muuten, niin heikoimmilla on vaikeuksia kärkipääjoukkoita vastaan. Okei, kiitos haastattelusta.